No niin, rakkaat katsojat, minulla oli ilo ja kunnia tuossa viime perjantaina nähdä ensi-ilta-elokuva Predator Badlands tuolta Cinemadromen kankaalta. Se oli festareiden avauselokuva ja tässä videossa kerron teille, oliko se mielestäni hyvä vai huono elokuva ja kannattaako se mennä katsomaan. Mutta ennen sitä tässä pieniä tunnelmia sieltä paikan päältä ja sen jälkeen aletaan itse asiaan. Tervetuloa! Niin, tosiaan 15 vuosi on Cinemadrome käynnissä ja se loppuu kohta ja juhlavuosihan tässä on ja tänään on avajaisilta ja tänään on 3 elokuvaa, Predator Badlands ja sitten The Hidden ja sitten vielä lopuksi toi Rohe Rex. Koitetaan kestää tää Disney Predator. Ja sillä tavoin meillä oli suunnitelma näyttää Predator 2 tässä yhteydessä, mutta näissä isoissa elokuvasarjoissa käy siten, että kun tulee uusi osa, niin sitten vanhat menee lukkoon, ei saa oikeuksia. Mutta se odottaa meidän ensi vuonna sitten se on. Joo, 15 vuotta äkkiä on mennyt ja ilman teitähän meillä ei olisi festaria ollenkaan. Et jos teitä ei käy, niin sitten meillä menee hanat kiinni aika pian, joten kiitoksia tosi paljon, että käytte ja teitä on nytkin täällä siihen malliin, että huominen koko ilta on loppuun myyty ja tänä iltana toi Hiddenin näytös. Muihin saa vielä lippuja. Kiitoksia todella paljon ja huomenna sitten taas lisää, mutta tänään tosiaan nyt sitten niin Vilmi pyöri. Ja hei, nyt heti alkuun täytyy sanoa pahoittelut Apassille ja Catchmatchille. Me kuvattiin siellä heidän kanssaan tämä video sitten heti paikan päällä siellä baarin puolella, mutta oli tässä tämä kännykkä, mikä oli kuvaamassa sitä arvostelua, niin jotenkin se mikrofonin piuha ei ollut kunnolla siellä perällä asti ja sen johdosta sitten se käytti sitä kameran omaa ääntä. Ja koska se oli siinä vähän matkan päässä, niin se ääniraita oli kyllä niin ruvella, että mä en saanut mitään kalua siitä, että siinä kuului kauheasti kaikki jotain baarihälinää tällä lasien kidistö ja tämmönen, että kai se jossain määrin olisi saanut selvää, mutta mä en ajattele, että ei se nyt vaikea hommaa sitten kuvata tässä se uudestaan ja näin. Mä kerron mitä Mats ja sitten toi Apassikin oli mieltä sitten, mutta nyt siis vedän tämän itse. Kyllä, eli tämä ensi-ilta elokuva vuodelta 2025 Predator Badlands on semmoisen äijän ohjaama kuin Dan Trachtenberg, joka sitten on mulla ihan tuntematon ohjaaja, mutta se on ohjannut sitten Disney Plus-kanavalle tämä Predator Killer of Killers, jonkun sortin, onko se, tietääkseni se on piirretty elokuva. Ja sitten myös tämän Prey-elokuva, joka on se toinen Predator-elokuva sitten tässä Disney-sarja. Ja ymmärtääkseni useat ihmiset on sanonut, että se on ihan ok tämä Prey sitten näin. Eli tässä tavallaan oli mahdollisuus, että tämä voisi olla vähän, niin kuin, vähän saman tyylistä sitten, että ihan vilpittömästi voisin sanoa, että niin kuin, siis, kun mä kuulin, että okei, nämä on tulossa, ja se on tulossa elokuviin, ajattelin, että okei, ehkä vähän toivoa on, mutta sitten kun näin trailerin, tai oikeastaan vaan osan sitä, niin ajattelin, että selvä pyy, tää on just tätä, tää on just sitä, joten ei mitään odotuksia ollut, kun menin elokuvateattereihin, mutta sain kyllä hieman vähän vähemmänkin. Tässä elokuvassa sitten seurataan Dek-nimestä Predatoria. Eli siis tosiaan tämä on ensimmäinen elokuva mun tietääkseni, mä en tiedä näistä Disney-jutuista, mutta semmoinen, mikä seuraa niinku Predatoreitten niinku elämää. Ja tämä Dek on sitten semmoinen vähän niin kuin pienikokoinen Predator, jota kaikki kiusaa sitten. Siitä ei klaani tykkää tällä ja sen veli, jonka nimeä nyt en muista, niin se sitten treenaa sitä siellä tässä luolassa. Heti tässä kohtauksessa oli sellainen, että tämä oli ensimmäinen kohtaus. Ne ihan selvästi oli tehty niin kuin CGI-nä nämä Predator-ukkelit, kun ne hyppii tällä. Ja okei, vittu, tää on just tätä tämmöistä Marvel-vitun Disney Star Wars-sarjaa, että niinku hirveä niinku hyppy, niinku, kaikki menee näin 1000 ja 100 tällä. Ja sitten sekin vielä, että mistä lähtien Predatorilla on ollut valomiekka, tai tämmöiset joku, myös sen lisäksi semmoisia jotain niinku laser niinku tämmöisiä jotain köysiä tällainen. Okei, joo. Mitä vikaa oli Predatorin siinä se pitenevä seiväs, mikä esimerkiksi Predator 2 on tässä, niin mikä vika siinä on, mutta nyt tarvii olla lasermiekka. Ilmeisesti
Tämä ilmeisesti kuuluu sitten niinku tuohon sakeliin Star Wars-universumiin. Tämmöisen käsityksen mä sain. No, mutta sitten Isukki saapuu paikalle. Predator Isukki. Se alkaa selittää, että joo, vittu tää poika on paska. Se sanoo sille veljelle, että tapa Dick veljesi. Ja sitten veli on sille, pysy vahvana tällä, ja sitten yhtäkkiä hyökkääkin sen isän päällä. Tässä oli katsoen treenissä oli tarkoitus se, että niin kun sen voittaja ansaitsee itselleen tämmöisen näkymättömyysviitan, joka olemme nähneet monta kertaa sitten näissä Predator muissa elokuvissa sitten kyllä. No, se veli kuitenkin suojelee sitä, mutta kuolee itse siinä, ja sitten Dek lentää sinne alukseen sillä valoköydellä, ja sitten jostain syystä se alus käynnistyy, ja se heittää, se niin kuin vie sen maanpakoon sitten se alus automaattisesti tämmöiselle Genna-nimiselle planeetalle. Siellä on semmoinen huippusaalis nimeltä Kalisk, semmoinen jättiläismonsteri sitten, ja sillä on sellainen kummallinen taito, että sen jäsenet kasvaa heti uudestaan, jos vaikka pää lyö irti, niin se pää niin kuin lentää takaisin siihen, menee, se kokoontuu itsestään kasaan, vähän niin kuin T-1000 sitten, että se on niin kuin semmoinen predatoreiden niin kuin kraalin malja, tiedätkö, että se on saalis, jos sä sen nappaat, niin sä oot varmasti kovin predator koskaan, ja hän haluaa nyt todistaa sitten omalle isälleensä ja koko klaanille, että satana, mä oon niin kuin Apex Predator ja mä aion napata tämän Kaliskin sitten. No, sitten siellä on sitten myös semmonen tämmönen synteetti-ihminen, robotti, Weyland Yutani. Ei tätäkään voi, tämä pitää aina olla sekoitettu näihin alien-maailman juttuihin, niin ne on semmoisia synteettisiä ihmisiä, jotka on tullut sitten sille planeetalle myöskin sitten vangitsemaan tämän Kalisk-hirviön, koska kuvittele mitä se voi antaa asetekniikalle ja lääketeollisuudelle se, että ne pääsee tutkimaan, että miten se kokoontuu kasaan sitten näin. Joo, ja sitten se törmää tähän Tia-nimiseen semmoiseen vaurioituneeseen synteettiseen ihmiseen tämä Dekki sitten, ja se ottaa sen reppuselkään ja yhdessä ne sitten on päättänyt lähteä etsimään tätä Kaliskia sieltä, koska niin kun se sattuu tietämään tämä Tia sitten, että missä se sijaitsee tai miten se voi napata tällä jo. Siis, okei, miksi kaikki pitää puhua niin vitusti? Siinä alussa heti hämäsi, että minä olen veljesi, sinun pitää kuunnella mitä minä sanon tällä. Ei, minä teen niin kuin minä haluan, jotain tämmöinen koko ajan hypyttää tällä. Mun ymmärtääkseni predatorit ei ole niin kuin kauhean niin kuin tällainen niin kuin verbaalisesti kauhean lahjakkaita. Näissä elokuvissa niin yleensä kuuluu vaan tämmöistä ääntä. Niillä on kyllä tekstiä selvästi niin kuin semmoinen sivistynyt, mutta siis semmoinen tieteellisesti edistynyt kulttuuri. Mitä sillä on niin kuin kehitetty semmoinen oma kieli sitten, ja tämä Tia osaa puhua sitten sitä kieltä, ja se aina vähän niin kuin tulkkaa sen, niin kuin se, mitä ne puhuu siinä sitten, se on universal translator siinä, ja näin. Ja siis vittu tää pitää koko ajan höpöttää, varsinkin tää Tia, että no niin, olemme kaksi seikkailijaa, Dek ja Tia, urhoolliset seikkailijat vieraalla planeetalla tällä. Niinku, tää on niinku selvästi tämmöinen koominen sidekick. Niin, siis tää on niinku heti, niinku tulee semmoinen mieleen, että okei, tää on heti aivan niinku eri puusta veistetty siellä. Tämä on lasten elokuva, vittu. Tämä on lasten seikkailuelokuva. Ja siis se tavallaan niin kuin tietyllä erilaisella käsittelytavalla tämä voisi olla jopa mielenkiintoinen teko. Jos Predator ei vaikka puhuisi mitään, pitäisi vaan näitä ääniä. Ja miksi me voida seurata vaikka niin kuin puoli tuntia ilman mitään dialogia? Se on vieraalla planeetalla. Siellä on kaikkea ihan mielenkiintoisia semmoisia vaaroja. On semmoisia niin kuin partateräpelto ja mitä semmoinen räjähtävä, jotain ihme räjähtäviä matoja ja sitten jotain semmoisia lentävä lohikäärmekin oli ja sitten jotain semmoisia kasveja, mikä ampuu semmoisia tainnutusnuolia sitten tällä. Niin kuin tulee mieleen esimerkiksi Riddickin aikakirjat. Ei ole mikään erikoinen filmi, mutta mun mielestä se on hyvin tehty se alku. Se on se tunnelmaikas alku, missä Riddick on vaarallisella planeetalla ja yrittää niin kuin järkeillä, miten siellä niin kuin kannattaa operoida tällä. Ja myöskin niin kuin siis se vaara vieralta, siis mikä se on se Enemy Mine, toi 80, oliko se 86 vuoden elokuva, vai 85 vuoden elokuva siis se, missä on Dennis Quaid ja näin, kun ne on siellä niin kuin tuntemattomalla planeetalla sitten, niin
jotain sen tyylistä vähän niin kuin survival-meininkiä. Ja sit ne vois niinku sekin voisi olla vielä se Tia siinä, mutta niillä ei ole tapaa kommunikoida. Siinä voisi olla mielenkiintoista sellainen, vähän niin kuin tässä Enemy Mineissa, ne niin kuin pikkuhiljaa oppis toisia ja oppis kommunikoimaan jotenkin muuten kuin sillä, että okei, mulla on Universal Translator tässä. Niin kuin. Mutta kun ei ole aikaa tehdä mitään semmoista, tää on pakko olla täynnä niin kuin hirveä määrä niin kuin CGI-mättöä. Niin kuin, joo vittu, se ottaa sen Tian selkäänsä tällä, hakkaa sen puun sillä tavalla, että se on niin kuin just kaatumassa, se hyppää siihen puun kyytiin ja se puu kaatuu ja sitten se hyppää sen yhden niistä jotain ihme mammuttiolioita, se hyppää sen päälle ja sitten se oli, niin tässä oli monta kertaa semmoinen niin kuin cool Matrix-hidastus, niin kuin, tiedätkö, että se hyppää jonkun voltin ja sitten tossakin se pisti miakaan, se mammutti tulee, se oli sellainen miakka tällä, se valomiakka, se monsteri niin kuin meni halki siitä sellainen coolista siinä niin kuin, sen hidastuksen aikana. Niin, oi vittu. Mutta ei tässä vielä mitään. Niin on, siis ihan kamalaa paskaa, saatana. Niiden seuraan liittyy vielä kolmaskin seikkailija. Semmoinen isosilmäinen apinamainen olio, jota sanotaan Buddyksi sitten. Niin. Se on just semmoinen niin kuin, suoraan Star Wars, semmoinen aika söpön näköinen tämmöinen. Ja no okei, täytyy ihan suoraan sanoa, yksi kohtaus vähän niin kuin nauratti mua. Se on missä se apina sylkäisee Predatoria ja hän mirkkaa omansa. Ja totta kai tää on istutus sitten myöhempään varten sitten, joo. Totta kai. Siitä se seikkailu urkenee, ja sitten siinä oli vielä se Tian niin semmoinen kaksoissisko, siis semmoinen toinen synteettinen, joka ei ole läheskään näin mukava. Se on semmoinen kylmä bitch sitten se Tia, ja se johtaa näitä synteettisten äijien armeijaa, jotka niin sitten pyrkii ensinnäkin kaappaamaan tämän mukaan tämän Kaliskiin ja sitten myös tämän Predatorin, että Bioase Division sai jotain tutkittavaa sitten siellä Weyland Yutanilla tällä, ja tämä on niin turvallisesti tehty elokuva. Kyllä tässä pari Predatorin päätä lensi irti ja sitten yksi käsi lensi irti kyllä, mutta tässä ei ole niin ihmisiä ollenkaan. Tämä on kaikki on noita, niitä synteettisiä robotteja. Ne on robotteja, mitä voi vapaasti sitten hävittää ja pistää halkipoikki pinoon tällä. Ja ne on vielä sekin semmoinen yksi kohtaus, kun se on siellä jossain huoneessa tällä ja sitten se, oliko se Tia, joka käyttää sitten jotain juttua siinä, niin sitten niin näkyy, että ilmeisesti sen pää räjähti, mutta ei saanut edes synteettisen ihmisen pääräjäytystä nähdä. Tämä on niin vittu mamu-elokuva, tämä on niin mammanpoika-filmi, tässä ei ole absoluuttisesti mitään. Ja millään ei ole mitään painoarvoa, tämä on aina se, mitä mä valitan. On CG-nä isoja kohtauksia, hirveä ryminä tällä, hirveätä jyrinää ja örinää tällä, mutta kun se, okei. Millään ei ole mitään siinä on paino eikä painoarvoa. Esimerkiksi siinä on yksi kohtaus, missä tämä Kalisk paiskoo tätä Predatoria sillä ympäri seiniä tällä, mutta en mä tiedä, ei näillä ole mitään, näillä järjettömän näköisillä ilmalennoilla, ei näillä ole mitään vaikutusta. En mä näe, että missään kohtaa se olisi jotenkin vaurioitunut tai mitä, että missään kohtaa mulle ei tule fiilis siitä, että okei, hei, nyt nämä on oikeasti vaarallisessa tilanteessa. Ei, siis tää on niin vitun Marvel-tyylinen seikkailu sitten, vaikka nyt en ole juuri mitään Marvelita nähnyt, paitsi saatana hevon paska Marvels-elokuva, vittu se oli paska. Vähän sen tyylistä. Tää on vain vähän sitä parempi. Ihan oikeasti vain vähän sitä parempi. Jos nyt täytyy jotain positiivista sanoa, niin kyllä mä sanon, että tää on kuitenkin ihan hyvin tehty elokuva. Nämä maisemat on ihan hienoja tässä ja myöskin vaikka Mats haukkuisi alimpaa helvettiin sen Predatorin maskeerauksen, mitä on selvästi CGI-enhance, niin se oli ihan ok. Joskin mä oon eri mieltä siitä designista, siis se on surkein näköinen. Tiedätkö? Se on selvästi tuotu inhimillisiä piirteitä siihen Predatorin ulkonäköön. Että se on ja sit, ei vittu, siis isoin synti tässä, tää on just tää ongelma nykyelokuvissa, varsinkin tämmöisissä studioelokuvissa, tämmöisiä ehkä nuoremmille suunnituissa elokuvissa, että kaikki pitää selittää, puhumalla selittää, tiedätkö, siinäkin se alkaa keskustella ihan oikeasti, ketteis. Predator alkaa keskustelemaan tunteistaan siinä. Muistanko mä oikein, että siinä oli kohtaus, missä se hali sen, vähän hali sen apinaolion kanssa, tälleen. En mä nyt spoilaa, että mikä se nyt oli se sylkäisyn tarkoitus tällä, mutta ei tässä ole mitään yllättävää tässä elokuvassa, että varmasti ne, jotka on nähnyt leffoja, niin tulee todellakin hyvin ymmärtää, mistä tämä
mihin tää on niinku koko ajan menossa tällä. Voisinko mä suosilla tätä? No en vitussakaan, en hevon vitussakaan, että ehkä siis just siinä ja siinä, tiedätkö, sä oot nuori, sä oot vittu 9 vanha, 10 vanha, ja sä et ole nähnyt niinku näitä vanhoja, niin, ja sä oot muutenkin sun kuvallinen, tiedätkö, semmonen, sä ymmärrät sellaista kuvallista kieltä niin kuin hyvin, mitä on just nämä Disney, Star Warsit ja Marvelit, niin ehkä siinä tapauksessa tästä voi saada jotain niin kuin nautittavaa irti ja näkee vähän niin kuin erilaisia CGI-monstereita kuin sitten Marvel-elokuvissa, mutta absoluuttisesti ei mitään asia. Jos sä oot näiden elokuvien fani, niin ei se ole mitään syytä katsoa tätä. Tää oli tosi turhauttava ja niin typerän lapsellinen elokuva. Se vitutti mua. Tää vitutti mua heti alusta lähtien kyllä. Ja se täytyy sanoa, että tämä oli Cinemadrome-elokuva ja ensi-ilta-elokuva ja yleensä Cinemadrome-filmit, kyllä ne myy loppuun niin kuin melkein joka näytös. Nyt oli melkein, taisi olla kaikki myyty loppuun sitten. Tämä ei ollut myyty loppuun, toi Predator Badlands. No se tietysti voi johtua myös siitä, että se on muuallakin näytettävissä tällainen, mutta Mä en muista nähneen sellaista Cinemadrome-näytöstä, missä yleisö ei olisi taputtanut lopussa. Lopputekstit tuli, niin kaikki poistui vain hiljaa kuin maansa myyneenä, niin poistui katsomosta kyllä, ja en todellakaan syytä mitä. Siis tää tuntui pitkältä, tää tuntui ärsyttävältä, ja jopa niin kun Mätsin poika, niin mikä on 13 vanha, niin sekään ei tykännyt. Jopa sekään ei tykännyt tästä. Tämän ikäraja on 12, PG-13 Jenkeissä, ja voi pojat, sen kyllä huomaa. Tämä oli ilmeisesti $100 miljoonan budjetilla tehnyt, mutta se niin kuin ainoa positiivinen tässä on tosiaan se, että kyllä tämä näyttää siltä, tämä on aika kallis elokuva, ja sen mä voin sanoa, että niin kun, vaikkakin mä kritisoin sitä, että nämä action-kohtaukset, niin, niillä ei mitään painoarvoa, niin ne on silti niin kuin hyvän näköisiä kyllä. En mä sitä lähde väittää. Ja ei ollut mun mielestä, mä en muista, että tässä olisi ollut mitään sellaista niin kuin silmiin pistävän huonoa CGI-tä kyllä missään vaiheessa sitten kyllä. Mutta tylsä elokuva tää oli jo paska elokuva, vielä se, niin kuin kun tämä tilanne oli ratkaistu, sitten siellä piti olla vielä yksi action-kohtaus siellä perässä. Ja tässä vaiheessa mä olin, että ei mun tarvitse nähdä yhtään vitun Predator-miekkailukohtausta. Niitä on ollut tässä ihan vitun liikaa jo. Ihan vitusti liian tarpeesta. Mutta niiden piti niinku sulkea tämä ympyrä siinä. Ja tähän mennessä se on lippuluukulla nyt tienannut sitten ensimmäisen viikonlopun jälkeen $80 miljoonaa worldwide, että ainakin nykyaikaisessa, tiedätkö, niin kuin box office ilmapiirissä se on varmaan ihan hyvin kyllä, mutta saa nähdä, tuleeko tälle mitään jatko-osaa koskaan. En osaa sanoa sitä vielä, mutta sen mä voin luvata, että mä en aio katsoa sitä kyllä. Ehkä justiin, siis mä en olisi katsonut tätä elokuvaa, siis jos ei mulla olisi tätä kanavaa. Mä en olisi missään olosuhteissa edes niin kuin, yrittänyt katsoa tätä, koska niin kuin se traileri näytti jo siltä. Että tää ei ole selvästikään mulle tehty elokuva, eikä varmaan kellekään, joka niin kuin arvostaa näitä vanhoja elokuvia, joka on niin kuin yhtään samalla aaltopitoudella ja saman ikäinen, niin ei ole mitään syytä. Apassi antoi tälle 1 tähden, Catchmatch antoi 0 tähteä, se ei tykännyt senkään vertaa, mutta mun arvostelumittapuulla niin ei 1 on alin, mitä voi antaa. Ja se on juurikin se arvosana, minkä mä tälle annan. 1 tähti, 1 vitun tähti, ei todellakaan tarvitse ikinä katsoa. Mä en näe mitään syytä, että tämän parin pitäisi missään olosuhteissa palata. Ehkä sitten just joku niinku 50 vuoden päästä sitten joku Predator-retrospektiivi, niin kai siinä sitten, ei vittu, tarviiko siinä sitten katsoa, se voi olla, mutta niin kun, näin ainakaan niin kun ihan puhtaana elokuvallisella viihteellä, niin ei tällä ollut kyllä mielestäni yhtään mitään arvoa kyllä, että 1 tosiaan tähti ja kerro mitä sä tykkäsit tästä ja aiotko mennä katsomaan sitten ja mitä odotuksia. Ai saatana mitä paskoa.